Harjoittelematta paras. Näin olen sanonut eduskunnassakin monelle puhujalle, että parempi kuin kertoo mitä ajattelen. Kyllä se niin on, että puheet pitää tulla sydämestä. Kyllä. Lapset tietäisivät maailmalla, että mitä voidaan taivaan alla. On täällä kansa, jonka kyyneleistä aikaansaisi aika monta valtamerta. On täällä monta yksinäistä, mutta niin paljon kiellettyä rakkautta. Nyt ettei sitä riitä kertojaksi taulut eikä ikävöivät lemmen laulut. On täällä elämä raskasta työtä ja siinä harvemmin on onni myötä. Sen tietää vain yksi suomalainen. Mä elämästä laulan, sillä onhan suomalainen. Rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen. Pohjan tähden alla elää suomalainen. Se oli sen lahjattomat harjoittelijat. On siinä mies ja nainen, pojan tähden alla. Elä suomalainen. Hyvä hävä. No niin, hengissä ollaan.